My name is Ashirai. Yeah, I'm 10 years old. I study in grade 1. I love to study English. Ashirai lives with his family in Udaipur, a mountainous area in Nepal. Every morning, he wakes up early to help his mother and prepare for school. Udaipur is situated in the middle of the hills. There are a total of 12 churches in Udaipur. Some of them are on the hilltop, around 20 kilometers in distance. And some of them are on this side. Some of the churches are nearby in the valley regions. A few years ago, the only way Adventist children in this community could get an education was to walk a long distance to a public school. Thankfully, church leaders were able to rent a school building nearby. This school is located in Ninglinge. In this school, there are 2 teachers and 13 students. The key reason to start a school in this place is that there are about 30 to 40 houses of believers in this place. And their children aren't able to get an English medium education because such schools are very far away. One of the boarding schools is 5 kilometers away from here. There is another school in Gaikwad, which is about 25 to 26 kilometers away. If we send our children to other schools, then they will have classes even during Saturdays. Even though the need for a school was finally solved, the facilities need significant upgrading. First of all, this is not our own school. We rent it here and we don't have proper class also, and we don't have proper playground also. Children, they cannot play properly because it is not a space. That's why we need our own school. Regardless of their situation, the teachers are doing their best to provide children with an Adventist education. We start by doing prayer and Christian songs. And also, it is a Bible and they like it. Christian school chaina yaneri. Earlier, there wasn't a Christian school here. Until now, children have gotten a good education. Since this boarding school was established, the quality of education has improved. Teachers are also teaching them well. And we're glad to have a Christian school now. My name is Buddhara. I live in Narayatar. I am 4 years old. School name is Adventist English School. I love to read Bible. I love to sing Christian song. School is one of the ministries that can touch and reach young generations to know more about Jesus. Having better facilities will help our Adventist members in this district with their children's education. It would be great if we had our own building and a playground, and that we could build a hostel to accommodate and provide education to the students in the 12 churches, as well as from the nearby region. Not all of the families in this community are able to send their children to the Adventist school because of the facilities. Please pray for the Adventist English School in Nepal. Your 13th Sabbath offering this quarter will help this school build new and better facilities to enable more students to experience a good Adventist education. Thank you.
Tervetuloa tänään Jumalan palvelukseen. Kaikki ketkä olette täällä salissa ja kaikki ketkä olette siellä netin ääressä. Me aloitetaan tänään laulamalla, ylistämällä. Olkaa hyvät meidän esilaulajat ja esirummuttajat. Nouskaa vaan seisomaan. Meillä on varmaan ihan tuttuja lauluja, joita osaatte laulaa, niin antakaa tulla ja lujaa. Praise.
tuodaan sulle kaikki kunnia ja kiitos tänään siitä, mitä sä oot tehnyt meille. Miten sä oot hoitanut meitä tälläkin viikolla ja miten oot pitänyt meistä huolta. Me halutaan avata meidän sydän tänään kuulemaan sun puhuttelua. Aamen. Lauletaan vielä yksi laulu, jolla mennään rukousta kohti. Pyydetään Pyhää Henkeä koskettaa meitä. Rukoushetki ja meillä on täällä Eeli mikrofonin kuljettajana ja Ben myöskin. Okei, täällä on kaksi tyyppiä, eli nyt tulee aika vauhdilla sitten, kun nostatte kättä pystyyn. Rukous- ja kiitosaiheita, joita haluatte tuoda yhteiseen rukoukseen. Me ollaan hyvin aikataulussa, me ollaan edetty hyvin, joten tässä on aikaa rauhassa odotella, että ehditte miettiä aiheita. No niin, siellä on ensimmäinen. Tuossa on kaksi mikin tuojaa, niin voi seuraavakin jo nostaa käden pystyyn. Mulla on kiitosaiheita, ja on niitä varmaan rukousaiheitakin, mutta kiitosaiheita ainakin, että sain autoni eilen takaisin, joka on ollut vaikka kuinka kauan huollossa, ja kiva ajella autolla taas vaihteeksi. Sitten meillä oli eilen mun siskon luona kaveriporukan, tai meitä oli kolme, niin oli tosi ihana rukoustuokio ja tuntui, että Herra oli siellä tosi voimallisesti läsnä ja tapahtui asioita ja ihana, että Jumala on meidän puolellamme ja on jotenkin tosi iloinen siitä, että saa viettää aikaa Herran läsnäolossa. Ihan näkee, miten aivot raksuttaa, mutta käsi ei vielä nouse. Mäpä katson täältä välillä, minkälaisia rukousaiheita on lähetetty viesteillä. Kaaduin pahasti torstaina ja takareiteni ovat edelleen täällä vuodeosastolla kipeät.
Olen kyllä kotiutumassa lähipäivinä, sisar. Sitten terveyttä lapsille, perheineen, läheisille, kaikille, itselleni myös. Rauhaa, rakkautta, varjelusta maallemme, koko maailmaan. Itselle toivon uskovaa ystävää rukoukseen ja seurakunnassa käymiseen. Rukoilen senioriasuntojen puolesta, jotta kaikilla olisi vähästä varallisuudesta huolimatta mahdollisuus päästä sinne. Siunausta kaikille, uskova sisar. Sitten kiitos ja ylistys Herralle. Hänen apunsa voi aina luottaa. Eilen jalkaleikkauksessa pienimpiä asioita myöten sain tuntea hänen huolenpitonsa. Jeesuksen nimen, Jeesuksen tähden, mummu. Ja vielä esirukous omasta puolestani. Taivaan isä tietää asiani mummo seurakunnasta. Ja onko sitten vielä nämä pojat alkaa jo täältä siirtyä takaoikeelle? Onko niin, että he on katsonut, että ei tällä käsiä nyt ole enempää? Hyvä. Meillä tietysti on omat rukousaiheemme ja kiitosaiheemme, joita voidaan muistaa rukouksen aikana. Käydään rukoukseen. Saa olla sellaisessa asennossa istuen, polvistuen, seisten, kun tuntuu hyvältä. Taivaan isä. Me ollaan jätetty meidän viikon työt taakse ja nyt tarvitaan pysähtymistä. Tarvitaan tilaa sille, että sä voit puhua meille. Avaa meidän mielemme. Kuule sun sanaa. Kiitos siitä, että me voidaan ei pelkästään jättää taakse kaikki viikon asiat, vaan tuoda ne sinun eteesi, sinun hoidettavaksi. Sä oot kuullut ne monet pyynnöt ja rukoukset ja kiitokset, jotka liittyy terveyteen, sairauteen, onnettomuuksiin, leikkauksiin. Kiitos, että sä huolehdit meistä. Pidät meistä huolta niin terveyden kuin sairauden hetkinä. Kiitos siitä, että pidät meistä huolta myös maallisissa asioissa. Kiitos, että Pia auto on taas kunnossa ja jarrut toimii. Kiitos myös siitä hengellisistä yhteydestä, mitä Pia on saanut kokea. Ystävien, sisaren ja Pyhän Hengen kanssa. Auta meitä seurakunnassakin lähentymään niin, että me löydetään niitä rukouskavereita viikolla. Osataan varata myös viikolla aikaa siihen ja vahvista meidän elämää. Puhuttele meitä maanantaista perjantaihin myös. Pyydetään erityistä siunausta tämän päivän tilaisuudelle ja lasten kertomukselle, sanalle, kaikille lauluille. Me tehdään tämä sun kunniaksi. Aamen. No niin, lasten kertomus. Kaikki alle 20-vuotiaat ja Pia vähän yli 20-vuotiaana voi tulla tänne. Sillä näyttää olevan paljon kivempaa tuolla. Tuleeko lapset tänne? Mahtavaa, että olette täällä. Mä kerron teille tänään kertomuksen semmoisesta papista. Se pappi oli saanut siirron toiseen seurakuntaan ja se ei tuntenut niitä ihmisiä, jotka oli siellä uudessa seurakunnassa, johon hänet oli lähetetty. Ja niin se mietti, että mikähän olisi semmoinen hyvä tapa vähän miettiä, että minkälainen se seurakunta oikeastaan on. Ja se sai omasta mielestään tosi hyvän ajatuksen ja se päättikin, että sinä päivänä, kun hänen pitäisi mennä sinne seurakuntaan, niin hänpä pukeutuukin vähän erilaisesti. Että hän ei olekaan ihan omana ittenänsä siellä, vaan hän ajatteli pukeutua semmoiseksi vähän kerjäläiseksi. Semmoiseksi vähän semmoiseksi nuhruseksi ja se laittoi vähän vaatteita päälle ja se oli siellä sitten. Sitten se meni sinne sen kirkon portaille. Sillä oli semmoinen raha-astia mukana ja siinä luki, että antakaa almuja ja
se meni istua siihen kirkon portaille sellaisen kerjäläisen näköisenä. Ja ne seurakuntalaiset tuli sinne kirkkoon ja ne katsoi sitä vähän sitä pappia silleen, että kuka toikin on ja miksi se on tässä meidän kirkon portailla. Ja ne tosi niin kuin halveksivasti katsoi sitä ja käveli vaan ohitte. Ja tälle pastorille tuli tosi surullinen mieli siitä, että hänen tuleva seurakuntansa kohtelee kerjäläisiä tällä tavalla. Ja no sitten kun sinne näytti, että kaikki ihmiset oli mennyt sinne sisään sinne seurakuntaan, niin hän sitten päätti, että hän menee edelleen niissä samoissa kerjäläisvaatteissa, menee sinne seurakuntaan ja seurakunta katsoo siellä, että miksi tuo kerjäläinen tulee tänne kirkkoon. Ja sitten se pastori, joka siellä oli se entinen pastori, niin hän sitten sanoi, että meillä pitäisi tänään olla meidän uusi pastori, mutta onko kukaan nähnyt häntä? Ja kaikki katteli ympärinsä ja mietti, että ei ole pastoria näkynyt. No sitten tämä pastori, joka oli niissä kerjäläisen vaatteissa, niin se menikin sinne eteen ja se esittäytyi ja sanoi, että no heipä hei, että minä olen tämä teidän uusi pastorinne. Ja se sanoi, että hänelle tuli aika surullinen olo siitä, että ne vaan ihmiset käveli ohitte eikä yhtään antanut edes rahaa sille tai mitenkään kysynyt, että onko sulla nälkä tai mitenkään niin kuin kiinnittänyt huomioon siihen, että minkälainen se hänen tilanteensa olisi ollut, jos hän olisi ollut ihan oikea kerjäläinen. Ja siellä Raamatussakin sanotaan, että sen, minkä teette yhdelle näistä vähäisistä, niin se me tehdään Jeesukselle. Et meidän kannattaa muistaa, että ne kerjäläisetkin, vaikka ne näyttää likasilta, niin niille kannattaa olla ihan ystävällisiä, kun me ei voida tietää, että mitä niiden elämässä on tapahtunut, että ne on joutunut sellaiseen tilanteeseen, että niille ei olekaan rahaa. Muistetaan olla kilttejä kaikille ja rakastetaan toinen toisiamme. Eks niin? Sen pituinen oli mun tämän päivän tarina. Kiitos, te voitte mennä paikalle. No niin, seuraavaksi kaksi pientä kerjäläistä lähtee kulkemaan täällä penkkien välissä ja voitte kaivaa almujanne esille seuraavan laulun aikana.
rukoillaan. Taivaan Isä, kiitos siitä, että olet antanut meille rahaa käyttöön. Ja kiitos siitä, että me voidaan antaa osa siitä takaisin sun työhön täällä, sun työhön kaikkialla Suomessa ja kaikkialla maailmassa. Siunaa ne varat. Aamen. Ja sitten on Merjan vuoro. Ole hyvä. Kiitos. Kiitos meidän musiikkiväelle ja erityisesti kanssa tänään. Rukoillaan yhdessä ensin. Rakas pyhä taivaan Isä, kiitos sun rakkaudesta, joka on ihan valtavaa ja suurta meitä kohtaan. Ja kiitos, että sä meidän jokaisen sen kasvun sun lapseksi, niin sä oot sen jotenkin johdattanut ja siunannut ja me saadaan tänään tässä olla yhdessä. Anna sun pyhä henkesi olla läsnä, kun tässä sanaa jollakin lailla yritetään ymmärtää, niin anna siihen se sun rakkaus mukaan. Jeesuksen nimessä, aamen. Joo, mä harvoin pääsen tälleen puhumaan tai uskallan tulla ja tarvii siihen kyllä aina Jumalan semmoista johdatusta ja rakkautta, että ymmärtää mistä pitäisi puhua. Ja mulla on ollut yksi Raamatun henkilö, semmoinen, joka niinku on puhutellut mua aika monta kertaa ja mä muistan semmoisen lastenluokan, jossa puhuttiin Nikodemuksesta ja siitä, kuinka hän salaa hiipi sinne Jeesuksen luokse. Ja tänään kuulette Nikodemuksesta, mutta myöskin villasukista. Kuinka moni teistä on saanut joskus villasukat joululahjaksi? Näyttää, että lähes kaikille se on joskus näin tullut. Ja mä kerron nyt Maijasta tässä alkuun. Maija oli 14-vuotias. Ja Maijan mummi oli innokas neuloja. Ja tuli joulun aika ja Maija sai sitten paketin mummilta ja oli jo nähnyt siellä aikaisemmin, että mummi oli innostunut kutomaan semmoisia pitkävartisia villasukkia. Ja kun se paketti sieltä mummilta tuli ja joulua vietettiin ja heidän perheessään sitten oli jo niin iso väkeä, että siellä yhdessä availtiin niitä paketteja ja hän näki, että koko perheelle tuli niitä villasukkia, jotka oli kirjavavartisia ja pitkävartisia villasukkia, niin hän jätti oman pakettinsa avaamatta, kun hän tiesi, että sieltä tulee semmoiset. Ja ajattelin, että ne on kyllä niin nolot, että en mä niitä missään kuitenkaan voi pitää. Ja niin sitten Maijan paketti jäi avaamatta. Ja siellä se sitten odotteli Maijan huoneessa ja Maija ajatteli, että olkoot siellä, että ehkä ne sitten voi joskus jollekin antaa vaikka. Mutta sitten alkoi koulu joululoman jälkeen ja pakkasta oli paljon ja Maijan piti kulkea bussilla kouluun. Ja Maija seisoi siellä sitten bussipysäkillä ja odotteli bussia ja pakkasta oli paljon ja kaikki ihmiset siellä paleli. Ja niin kuin nykynuorten muoti on vähän, niin nilkat paljaana hän siellä seisoi ja ajatteli, että voi että olisipa nyt ne villasukat jalassa, että olisi vähän mukavampi tässä odotella sitä bussia. Ja niin sitten Maija siinä kääntyi jotenkin niiden villasukkien puolelle ja ajatteli, että kyllä mä sen vielä joskus avaan sen paketin. Ja ehkä ne on vähän nolot, että täytyy miettiä, että missä niitä voi pitää, mutta kyllä mä sen sitten avaan. Ja nyt kun mä puhun Nikodemuksesta, niin miten nämä villasukat liittyy sitten siihen Nikodemukseen? Mun mielestä Nikodemus siinä kohti, kun hän oli nähnyt, että Jeesus siellä parantaa sairaita, kohtaa lapsia, tekee kaikenlaista hyvää, niin hän näki, että tuossa on jotakin semmoista erityistä, mitä mä voisin tarvita. Hän huomasi, että on se villasukka juttu, se hyvä juttu jossakin. Ja kun me luetaan Raamattua, mennään sinne Johanneksen evankeliumin 3. luku, joka on meille kaikille aika tuttu luku monella tavalla, niin mä luen täältä ihan tekstin teille 3. luvusta aika pitkän pätkän. Fariseusten joukossa oli Nikodemos-niminen mies, juutalaisten neuvoston jäsen. Hän tuli yöllä Jeesuksen luo ja sanoi, Rappi, me tiedämme, että sinä olet Jumalan lähettämä opettaja. Ei kukaan pysty tekemään sellaisia tunnustekoja kuin sinä, ellei Jumala ole hänen kanssaan.
Jeesus vastasi hänelle, totisesti, totisesti, jos ihminen ei synny uudesti ylhäältä, hän ei pääse näkemään Jumalan valtakuntaa. Nikodemos kysyi, miten joku voisi vanhana syntyä, miten joku voisi mennä takaisin äitinsä kohtuun ja syntyä toisen kerran. Jeesus vastasi, totisesti, totisesti, jos ihminen ei synny vedestä ja hengestä, hän ei pääse Jumalan valtakuntaan. Mikä on syntynyt lihasta, on lihaa, mikä on syntynyt hengestä, on henkeä. Älä kummeksu sitä, että sanoin sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti. Nikodemus oli kiinnostunut siitä, mitä Jeesus oli. Mä en tiedä, kuinka hyvin te tunnette Nikodemuksen, kun Raamattu ei kauheasti hänestä kerro, mutta me tiedetään, että hän oli fariseus, kirjan oppinut sillä tavalla, tiesi asiat. Me tiedetään myöskin sen, että hän oli Sanhedrin jäsen. Ja Sanhedrin oli tämmöinen juutalaisten korkein oikeus. Ja siellä oli 71 valittua jäsentä ja Nikodemus oli yksi heistä, eli tosi korkeassa asemassa juutalaisten joukossa. Ja kun tässä kerrotaan, että hän meni sinne salaa. Mä en tiedä, kuinka moni teistä on joskus salaa tehnyt jotakin semmoista, halunnut selvittää jotakin asiaa tai muuta. Niin se on aina semmoinen jännittävä juttu. Ja mä luulen, että Nikodemus pelkäsi niin paljon niitä juutalaisia muita virkamiehiä ja kansaakin, että oli pakko mennä salassa kysymään Jeesukselta, että hei, että kuka sä oikein olet ja miten, mikä se Jumalan valtakunta on ja mistä tässä on kysymys. Mitä Nikodemukselle sitten selvisi? Jeesus antoi hänelle aika suoran vastauksen, että pitäisi syntyä uudestaan. Mä käyttäisin joskus tästä uudesti syntymisestä sanaa uudeksi syntyminen. Siinä se synnyttäjä on pyhä henki. Jos me ajatellaan omaa syntymäämme ihmiseksi, niin kuinka paljon me on voitu vaikuttaa siihen, että me synnytään? Ei mitään, eikö niin? Eikä se vauva siellä synnyttäessä kauheasti edes vastustelekaan. Mutta pyhä henki on se, joka synnyttää ihmisen uudeksi, se, joka saa kiinnostumaan Jeesuksesta. Ja kun me sitten pohditaan sitä syntymää, että miksi Jeesus käytti tämmöistä kielikuvaa siitä muutoksesta, mikä ihmisessä tapahtuu, niin siinä on oikeastaan aika hienoja asioita. Paitsi se, että me ei voida sillä itse tehdä mitään muuta kuin olla siihen halukkaita ehkä, että me saadaan syntyä tai voidaan syntyä uudestaan. Mennä sinne Jeesuksen luokse. Mutta siinä on myöskin se hieno juttu, että kun ihminen syntyy, niin siinä tapahtuu jotakin ihmeellistä. Kuinka moni teistä on syntynyt tuommoisena 2-metrisenä valmiina Simon kaltaisena isona miehenä? Mä en usko Simo, että sellaisena synnyin, mutta me synnytään aika olemattoman pieninä, avuttomina ihmisinä tähän maailmaan. Ja kun me ajatellaan sitä uudesti syntymää, niin kun ihminen tulee uskoon ja kääntyy Jeesuksen puoleen, niin se on ihan sama juttu. Me synnytään Jumalan lapsiksi, pieniksi ihmisiksi, jotka alkaa kasvaa. Ja siitä vasta alkaa se kasvu ja se meidän hengellinen elämä. Ja jos me ollaan näin fyysisessä muodossa täällä ihmisinä ja synnytty tänne, niin se mitä tapahtuu sitten siinä uudesti syntymisessä tai uudeksi syntymisessä, niin se on sitä, että me synnytäänkin hengellisiksi ihmisiksi. Ja jotta Jumalan maailma tulisi meille ja Jumalan valtakunta todelliseksi, niin se edellyttää, että me synnytään uudeksi, että me aletaan nähdä hengellisesti asioita, eikä vaan tätä meidän konkreettista maailmaa tässä. Me aletaan nähdä se, että mitä Jumala on ja mitä on se rakkaus, jolla hän meitä rakastaa. Ja Nikodemuksen kohdalla tässä Raamatussa kerrotaan, että tuli se tärkeä meidän pienoisevankeliumi hänellekin vastauksena Jeesukselta. Eli Jeesus sanoo, että niin kuin Mooses autiomaassa nosti käärmeen korkealle, niin myös ihmisen poika on korotettava, jotta jokainen, joka uskoo häneen, saisi iankaikkisen elämän. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jotta ei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Jeesus
siinä uudesti syntymisen alussa sai Nikodemuksen näkemään, että tämä on se juttu, Jumala rakastaa minua. Se on se tärkeä asia, mistä se alkaa. On isä, joka rakastaa lastaan ja on syli avoimena ottamaan lapsen vastaan. Kun sitten Nikodemus siitä jatkoi matkaa, niin miten tämä niihin villasukkiin sitten liittyy? Mun mielestä se oli sitä, että se Nikodemus avasi sen paketin. Se uskalsi mennä sinne Jeesuksen luokse. Katsotaan, saanko mä tämän paketin auki. Ja ottaa ne villasukat sieltä esille. Ehkä ne oli sen verran sen näköiset ja se elämä Jeesuksen kanssa sen näköistä, että ei niitä heti nyt tuonne julkisesti voi laittaa jalkaa. Ehkä se Maijakin laittoi ne sinne hyllylle ja ajatteli, että ehkä mä ne joskus sitten otan sieltä, kun on semmoinen hetki. Mutta en vielä, kun en vielä uskalla. Ja niin kävi oikeastaan Nikodemuksellekin. Seuraava kohta Raamatussa, joka kertoo Nikodemuksesta, niin vie meidät sinne 7. lukuun Johanneksen evankeliumissa. Siellä on sitten se hetki, kun Jeesusta lähdetään sitten tuomitsemaan tavallaan sieltä Sanhedrinin väen keskuudesta. Ja siellä Nikodemus sitten tulee esille seuraavan kerran. Ja se usko Jeesukseen on ehkä siellä alkanut kasvaa, mutta se on vielä siellä hyllyllä. Ja luetaan, mitä Nikodemuksesta täällä kerrotaan. Siellä silloin tässä kerrotaan, että ne aiku tuomita Jeesuksen ja ne ei hyväksynyt Jeesusta ne muut jäsenet siellä, niin Nikodemus sanoo näin. Silloin Nikodemus, joka itse oli fariseus ja oli aiemmin käynyt tapaamassa Jeesusta, sanoi, eihän meidän lakimme mukaan ketään voi tuomita ennen kuin on kuultu häntä ja otettu selville, mitä hän on tehnyt. Mutta toiset sanoivat hänelle, taidat olla itsekin Galileasta. Tutki kirjoituksia, niin opit, ettei Galileasta tule profeettaa. Miksi Nikodemus tässä puolustaa Jeesusta? Ei suoraan, vaan käyttää lakia siihen, että tämmöiset käytänteet pitäisi, lainmukaiset käytänteet olla. Mä pohdin tätä ja ajattelin, että tässä Nikodemus selvästi ottaa yhden askeleen jo siihen, että hän haluaa olla Jeesuksen seuraaja. Mä en tiedä, miltä teistä tuntuisi, että teillä olisi 70 muuta toisin ajattelevaa ihmistä siinä vierelle, jotka sanoisivat vaikka nyt, että joo, tätä maailmaa ei ole luotu, vaan tämä on nyt syntynyt sen kehitysopin perusteella, evoluution perusteella. Ja ihan höpöä olisi sanoa, että on ollut joku Jumala, joka tämän maailman on tehnyt. Melkoinen paine siinä toisten keskelle. Ehkä käyttäisi jotakin perusteluja, jotka olisi niin kuin järkeenkäypiä niille muillekin siinä, että haluaisi kuitenkin jotenkin sanoa, että tämä teidän ajatus ei nyt ole se, mitä mä ajattelen. Ja musta tuntuu, että meistä jokainen on joutunut jossakin kohti elämää semmoiselle paikalle, että me on jouduttu miettimään, että uskallanko mä tässä tunnustaa värini, uskallanko mä suoraan sanoa, että mä oon tuon Jeesuksen puolella. Nikodemus ei tässä kohti vielä sitä uskaltanut tehdä. Ja ne villasukat oli siellä hyllyllä. Ei oltu pantu vielä näkyville. Kun mä sitä pohdin ja mietin, mitä se mulle tarkoittaisi tänä päivänä, niin on monenlaisia tilanteita, joissa me joudutaan oikeasti valitsemaan se puolemme. Ja pitää miettiä, että kuka se meidän yleisö oikeasti on, tai kuka on ne ihmiset, joiden mukaisesti mä täällä toimin. Tai mikä on se peruste, miten mä toimin. Onko se nuo toiset ihmiset, joiden mä ajattelen, että mitähän ne tästä ajattelee. Mitä ne ajattelee siitä, jos mä sanon, että mä oon Jeesuksen seuraaja. Mä uskon näin. Vai onko se Jeesus, jonka takia ja Jumala, jonka takia mä olisin valmis sanomaan sen. Ja me saadaan olla ihmisinä monenlaisella paikalla. Ja onneksi ollaan siinä kohti, kun Pyhä Henki on meitä kutsunut jo siihen uudeksi syntymiseen. Niin Nikodemuskin oli tässä sillä kasvun matkalla. Villasukat hyllyllä ja Maijallakin ne oli vielä siellä. Sitten mennään vähän eteenpäin. Mitä sitten tapahtui? Jeesus jatkoi matkaansa täällä maan päällä ja
mennäänkin sinne 19. lukuun Johanneksen evankeliumissa, jossa sitten seuraavan kerran puhutaan Nikodemoksesta. Ja hän tulee siellä sitten esille toisen salaopetuslapsen kanssa, eli Joosef Arimattialaisen kanssa, ja on kysymys Jeesuksen hautaamisesta. Edelleen Nikodemos on siellä Sanhedrin jäsenenä tärkeässä tehtävässä. Hänen perheellä on tärkeä asema siinä yhteisössä ja yhteiskunnassa. Ja herkällä paikalla on Nikodemos. Se mies, jota hän puolusti, joka oli siellä tuomittavana ja muuta. Ja varmaan Nikodemos seurasi kaikki ne vaiheet, mitä Jeesukselle siinä tapahtui, kun Jeesus pidätettiin, vietiin tuomittavaksi ja tuomittiin lopulta ristille. En tiedä, oliko Nikodemos siellä katsomassa sitä, miten Jeesusta ristiinnaulittiin. Näkikö hän sen valtavan rakkauden, joka Jeesuksessa oli? Vai mikä oli se syy, että sen jälkeen, kun Jeesus on kuollut häväistynä, tavallaan rikollisena ja hyvin runneltuna ja ei mitään toivoa. Eli se matka, mikä Jeesus oli kulkenut ja mihin ehkä Nikodemuskin oli laittanut toivonsa, niin oli päättynyt siihen ristille. Siinä kohden Nikodemus tulee esille. Luetaan täältä, mitä jakeista 38-42 kerrotaan. Tämän jälkeen muuan Joosef, joka oli kotoisin Arimatiasta, pyysi Pilatukselta, että saisi ottaa Jeesuksen ruumiin ristiltä. Hän oli Jeesuksen opetuslapsi, joskin salaa, sillä hän pelkäsi juutalaisia. Pilatus suostui pyyntöön ja Joosef tuli ja otti ruumiin alas. Paikalle tuli myös Nikodemos, se mies, joka ensi kerran oli käynyt Jeesuksen luona yöllä, ja hänellä oli mukanaan 100 mittaa mirhan ja aalojen seosta. Miehet ottivat Jeesuksen ruumiin ja kietoivat sen käärinliinoihin, pannen mukaan tuoksuaineita, niin kuin juutalaisten on tapana tehdä haudatessaan vainajansa. Siellä, missä Jeesus ristiinnaulittiin, oli puutarha ja puutarhassa oli uusi hauta, johon ei vielä ollut haudattu ketään. He panivat Jeesuksen siihen, koska oli juutalaisten juhlan valmistuspäivä ja se hauta oli lähellä. Kuinkahan paljon mahto olla toi 100 mittaa mirhaa ja aloen seosta. En tiedä, onko kukaan koskaan katsonut sitä. Mä katsoin sen ja se on 30 kiloa sitä voidetta. Ei ihan pieni määrä, ei kannettu pientä purkkia tuoksuvoidetta, vaan sankoissa varmaan 3 sankollista tuoksuainetta. Eli tässä kohti Nikodemos otti rohkeasti askeleen tunnustautua Jeesuksen seuraajaksi. Me ei tiedetä Raamatusta, että miksi Nikodemos näin teki, mikä oli se motiivi siinä kohti, kun kaikki oli menetetty. Jeesus ei ollut vielä noussut ylös haudasta, niin mikä oli se, että Jeesus niin kuin oli niin tärkeässä paikassa, että Nikodemos päätti tunnustautua hänen omakseen. Nyt jos siellä kotona on lapsia ja täällä on lapsia, niin mä antaisin teille pienen tehtävän tässä kohti. Piirrä villasukka. Piirrä semmoinen villasukka, jonkalaisen sä haluaisit laittaa jalkaasi. Piirrä siitä kuva ja täällä lapset voi tulla mulle vaikka näyttämään sitten villasukkiansa. Mutta voit piirtää siellä kotonakin semmoisen, koska tässä kohti Nikodemus teki sen, että ne villasukat laitettiin jalkaan. Mun tekisi nämä mieli laittaa jalkaa. Mä oon saanut nämä lahjaksi, nämä on aika upeat villasukat. Ja tässä kohti se Maija siellä päätti, että minä laitan ne mummon tekemät villasukat jalkaa ja kerron kaikille, että nämä oli ne mummon tekemät upeat villasukat mulla, jotka lämmittää jalkoja. Tässä kohti Raamattua Nikodemus teki sen, että hän päätti, että hän tunnustautuu täysillä Jeesuksen opetuslapseksi. Meille ei kerrota, mitä Nikodemukselle mahtoi tapahtua tämän jälkeen. Mutta mä uskon sen, että siinä tapahtui se, että ei hän enää sinne Sanhedriin voinut mennä. Ehkä hänen perheen asemansa muuttui ihan täysin erilaiseksi.
kun Nikodemus oli siellä ristillä nähnyt sen rakkauden, millä Jeesus sielläkin kohteli ihmisiä, miten hän suostui kärsimään, niin mä uskon, että hän päätti, että tämä on se mies, jonka puolesta mä olen valmis antamaan oman uran, oman maineen, sen kaiken, mitä mulla on semmoista maallista tai sitä yhteiskunnan asemaa siellä, ja olen valmis seuraamaan tätä miestä ja olemaan hänen puolellaan. En tiedä, mistä kaikesta sä olisit valmis luopumaan, tai olet ehkä joutunutkin luopumaan sen takia, että sulla on usko Jeesukseen. Olet päättänyt seurata sitä miestä, joka siellä ristillä kuoli, ja luottaa häneen. Jokainen meistä kulkee vähän omanlaisen elämänsä, eli jokainen syntyy uudestikin vähän eri tavalla, niin kuin synnytykset on erilaisia, että joillekin se voi olla se syöksysynnytys ja tullaan yhtäkkiä siihen uskoon ja joillakin se kestää tunteja ja muuta se oikeakin synnytys. Niin sama juttu on mun mielestä siinä uudeksi ja uudesti syntymisessä. Se on meillä kaikilla oma kasvutarinamme niin kuin se oli Nikodemuksellakin. Mutta meillä on kaikilla se lupa olla jollakin paikalla siinä meidän omassa kasvutarinassa Jeesuksen seuraajana. Olla sillä paikalla ehkä, että mä just uskallan avata sen paketin ja kääntyä katsomaan Jeesusta. Katso, että tuolla hän on, tuonne suuntaan mä haluan mennä. Olla kiinnostunut siitä. Tai olla siellä Sanhedrin kohdalla, missä on sitten niin kuin Sanhedrin väkeä paikalla ja uskallanko mä siellä näyttää sen värin. Olla se vähän empivä, vähän himmaileva, joka ei vielä uskalla näyttää sitä. Ja, tai olla jo siellä ristin juurella, nähdä se Jeesuksen rakkaus ja päättää, että tuo mies on se, jota mä haluan seurata, jonka puolesta mä olen valmis antamaan kaiken mun elämässä. Miksi se kannattaa sitten antaa se kaikki Jeesuksen puolesta ja olla joskus sillä paikalla, että mä en enää itse ohjaakaan omaa elämää, vaan mä päätän, että Jeesus saa pitää mun elämästä huolen. Mun mielestä se uudesti syntyminen ja uudeksi syntyminen tuo meidän elämään sen toivon, se tuo mahdollisuuden, se tuo sen, että entinen on jäänyt taakse, uusi on alkanut. Se tuo myöskin sen, että me uskalletaan omana itsenämme tulla sinne valoon, kaikki ne virheinemme ja puutteinemme ja tietää, että meitä rakastetaan ihan valtavasti. Meidän puolesta on oltu valmiita kuolemaan ja me on saatu meidän synnit anteeksi. Ei tarvitse pelätä, ei tarvitse enää pimeässä kulkea varovasti, niin kuin tässä Nikodemus alussa meni Jeesuksen luokse, vaan voidaan rohkeasti olla sitä, mitä ollaan. Ja tämä on näiden meidän nuorten kohdalla tosi tärkeä asia, että uskaltaa rohkeasti olla siellä Jeesuksen puolella. Uskaltaa rohkeasti vetää ne villasukat jalkaan ja näyttää, kuka mä oon. Meille on maailmassa tarjolla monenlaisia asioita, mutta ei oikeastaan mitään muuta sellaista, joka voi ikinä antaa meille semmoisen rauhan sydämeen, minkä Jeesuksen kanssa kulkeminen ja hänen uskominen täällä voi tuoda. Se on ihan kaikkein parasta, mitä me voidaan elämässä löytää. Ja sen jälkeen, kun ne villasukat on pantu ja jalkaa ja tunnustetaan sitä väriä, niin me halutaan kertoa siitä myöskin toisille. Antaa heillekin mahdollisuus kokea se maailman paras asia. Kokea se, että on Jeesus, jonka kanssa mä voin tätä elämää kulkea, joka pitää mun asioista huolta. Ja mun ei tarvitse kantaa taakkoja, ei syyllisyyttä, ei sitä, että miten tämä kaikki asiat tässä elämässä järjestyy, vaan luottaa siihen, että Jumala ohjaa mua ja hän hoitaa mun asioita, auttaa mua tahtomaan ja tuntemaan ja elämään tätä elämää niin kuin hänen hyvä tahtonsa olisi. Ja tällä hetkellä, kun mä oon tässä näin, niin mä haluaisin mennä sinne ristin juurelle kokemaan uudelleen sitä samaa, mitä Nikodemus ehkä siellä näki. Kokemaan sen, että tuossa on se mies, jonka puolesta mä oon valmis elämään tätä elämää täällä ja jonka mä tiedän, että on Jumalan poika ja meidän vapahtaja. Ja mä pyysin Simoa, että jos tässä ennen kuin rukoillaan lopuksi, niin hän laulaisi meille yhden laulun. Kuunnellaan tämä laulu.
katsooko hän vielä ikkunastaan vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaajan näkee palavan? Lausuuko hän vielä syytetylle, armahdetaan tänään kahleistaan? Kantaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee itkien? Sama vanha ristin puu kaiken ylle kareutuu. Risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Hän, kuinka kaiken tuhlaan? Näkeekö hän, kuinka harhailen? Kutsuuko hän silti minut juhlaan ja tullassa kotiin uudestaan? Sama vanha ristin puu kaiken ylle kareutuu. Risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Risti vain jäljelle jää. Kiitos, Simo. Siellä se Maija seisoi sitten bussipysäkillä. Villasukat ja Lasse ja oli onnellinen, vaikka toiset vähän hymyili ehkä hänelle. Rukoilla. Rakas taivaan Isä, tullaan sun eteen tässä ja kiitetään siitä, että Jeesus on tullut maailmaan, kertonut meille, kuka sä oot ja kuinka paljon sä meitä rakastat. Kiitos, että saadaan tulla sinne ristin juurelle. Kohdata Jeesus tänään meitä rakastavana, meidän puolesta kärsivänä, meitä tänä päivänä ylösnouseena, rohkaisevana ja toivoa antavana vapahtajana. Kiitos Jeesus siitä, mitä sä oot tehnyt, ja kiitos, että kutsut meitä tänäänkin syntymään uudeksi. Kiitos, että saadaan tehdä se ehkä useamman kerrankin, olla eri vaiheessa siinä kasvamisessa. Kiitos, että autat meitä kasvamaan ja anna Pyhä Henki meille avuksi, anna meille sitä ruokaa, mitä me tarvitaan, että me kasvettaisiin lähemmäksi sua. Kasvattaisi Jumalan valtakunnan kansalaisina. Siunaa meitä jokaista, kun me lähdetään täältä, ja anna meidän sydämiin halu olla siellä, missä sua ylistetään ja korotetaan ja jossa sä oot läsnä ihan erityisesti. Ja anna meille rohkeus myöskin näyttää se värimme, pukee ne villasukat jalkaa. Kiitos, että haluat täyttää sen kaipuun ja sen kaiken, mitä meidän sydämessä on, semmoisia toiveita ja muita. Antaa meille sen rauhan ja anteeksi annon ja armon tänäänkin. Siunaa meidän tuleva viikko ja kulje meidän vierellä. Jeesuksen nimessä. Aamen.
loppulaulun aika olisi, mutta otetaan yksi kiitosaihe tässä. Jumala on niin mahtava, että jo tässä tunnin aikana alkaa tulla kiitoksia. Kiitos rukousvastauksesta ja huolenpidosta. Kaikki kääntyi parhain päin tähän hetkeen. Lauletaan viimeisenä lauluna Tulkoon valtakuntasi. Me toivotaan, että tämä meidän maailma myös voisi olla vahvasti samanlainen kuin Jumalan taivaan valtakunta. Ohjelmalehtisestä löytyy tietysti ne säännölliset. Joo, ja 10 rukouksen päivää jatkuu edelleen, eikö se ole ensi sapattiin asti? Eli ollaan vasta hyvässä alussa menossa. Tervetuloa sitten taas viikon päästä Jumalan palvelukseen.